Kapinottelu Krankula IFK:ta vastaan päättyy nyt 11-3 KV:n voittoon ja eilen 11-0, joten yhteensähän se on sitten 22-3 tämän viikonloppu. Mikäs tänään mietteissä? Päävalmentaja Jani Perkonmäki ja puolustaja Taija Jaakkola. No eipä tästä jäänyt paljon lapsille kerrottavaa, että oikein tiedä pelistä sanoa muuta kuin, että numerot on ihan hyvät, mutta muuten mä en ota mitään kantaa siihen. Valmennus ja pelaajat oli tänään vähän, en tiedä kuinka paljon saa napit auki sitten itseltä, mutta oli kohtuullisen paljon auki ja eipä siitä oikein tahtonut peliä tulla. No kyllä, ehkä näki jo alkulämmöstä lähtien, että siellä oli hiukan semmoista, ei ihan fokus ollut täysin peliin, mutta näillä mennään ja tämä riitti. Mutta alussa vastustajalla oli jopa enemmän paikkoja. Oli juu, ja kaverille siis ihan propsit siitä, että pelasivat ihan omalla pelisysteemillä ja ihan hyvin toteutti sitä, ettei siinä kaverilta mitään pois, että itse oltiin vaan huonoja tänään. Jos verrataan eiliseen vastustajaan, niin miten vertaatte? No kyllä sen silti huomaa sen joukkueiden ero, vaikka saman verran maaleja tehtiin, että kyllä se Papasilla oli tosi vaarallinen se niiden kääntöpeli. Ja sitten totta kai pallollinen peli on liigajoukkueella kuitenkin parempaa kuin kakkostivariporukalla, mutta niin kuin sanoin, niin ihan vihreällä krediitit sitten tämän päivän pelistä. No tietyllä tapaa aika lailla samantyyppiset joukkueet, vaikka sitten taas tosiaan Papas oli paljon vaarallisempi, mutta no meillä oli sitten taas eilen Lintsimaalissa, mikä teki tosi hyvän työn Nooralle. Tosin tänään ei ollut helppoja maaleja tullut, mutta se meni kyllä siis sillä tavalla samanmoiset joukkueet. Minkälainen oli pelin henki? Tasapaksuahan se oli, että herkempi olisi ehkä nukahtanut tuonne katsomaan. Joo, kysyin erätaukohaastattelussakin, että oliko enemmän salibändiä vai shakkia. Kumpaa se muistutti, Taija? No, se oli aika... No sanotaan, että ei ollut hirveän katsojaystävällistä, eli ehkä sen shakin puoleen tässä tapauksessa käännyn. No se oli vähän semmoista puolittain pelaamista. Pelattiin just sen verran kuin tarvii. Että ei semmoista niin kuin... Kun ajateltiin, että tämä voisi olla semmoinen hyvä peli niin kuin saada onnistumisia laajalti ja saada semmoinen niin kuin hyvä drive päälle ja verkot oikein kunnolla tötterölle, mutta se nyt ei ihan lähtenyt niin kuin suunniteltiin. No kumpanakin päivänä mun mielestä ensimmäiset erät oli ehdottomasti luokattomampia. Et mä en tiedä sitten, että onko se sitten valmistautumisessa myös pitää hiukan skarpata siihen, että fokuspeli jo silloin kun tullaan hallille, mutta... Kuumia pelaajia. No, noin. Sanotaan siihen vaikka Emmiina Hapua, joka pelasi hyvin puolustuksessa. Mä voisin sanoa ehkä tällainen varmasti niin Kaupin kaksoset. Olisiko siinä voinut olla, jos vastustaja olisi heti niistä ekoista paikoista onnistunut, niin olisiko tämä voinut joksikin paniikiksi kääntyä? No en usko, että veikkaanpa, että jos niin olisi käynyt, niin me oltaisiin kyllä ehkä herätty vähän paremmin tähän peliin. Että olisi jo paljon näin jälkeenpäin mietittynä suotavaa, että ne olisi tehnyt pari siihen alkuun. Taija, oma peli tänään. Sanotaan kolmas erä ihan ok, ensimmäinen meni unessa, toinen oli siis epäonnistumisia ja tämmöisiä on aika ankara itselleni, että ei mikään hirveän hyvä, vaikka nyt tämä parhaan pelaajan palkinto tulikin, mutta olen erittäin kriittinen omaa peliä kohtaan. Seuraava vastustaja M-team, päästään taas liigan puolelle. Mitäs mietteitä siihen? Kaveri on semmoinen, ottaa korkealta kiinni ja... Varmasti aiheuttaa sillä hankaluuksia, mutta nyt on viikko aikaa treenata valmistautumista siihen juttuun. Mitä teemoja siellä treeneissä erityisesti nyt tulevalla viikolla otetaan pinnalle? No ihan aluksi me kerrataan kyllä tätä omaa pelitapaa, että tämä viikonloppu näytti, että ihan ei koko ajan ole kirkkaana mielessä, että mitä meidän pitäisi tehdä, mutta ne on nyt tärkeimmät pointit ja sitten tosiaan se, että sieltä paineen alta muistetaan, kuinka sieltä lähdetään. Taija Jaakkolan viikko kohti seuraavaa peliä, miten se sujuu? No se menee aika pitkälle muuttopuuhissa vielä, mutta sitten keskiviikosta lähtien totta kai täysfokus sitten tulevaan viikonloppuun. Toivon, että siitä tulee tiukka kamppailu, mutta aika selkeä kuitenkin meille.